tehnyt hienoa työtä Etelä-Savossa ja nyt annetaan puheenvuoro Pennille. Joo, kiitoksia. Mulla ei mitään diaesitystä, mä puhun tästä muutaman sanan ja oliko se niitä 5 minuuttia? Vaikka siinä. Joo, sehän on enemmän kuin kotona kuitenkin. Kyllä. Joo. Niin oikeastaan tuohon, minkä toi kenraaliluutnantti päätti, niin mun mielestä kannattaa nyt kiinnittää huomiota siihen, että mikä on se syy, miksi meidän pitää huolehtia elinvoimasta. Ja se fraasi on se, että se asuttu raja, asuttu alue on turvallinen alue. Ja nyt kun me puhutaan sitten meidän elinvoimasta, niin ainakin mun oma huoleni on se, että tällä hetkellä meillä on kun tuosta timantista, mikä esitettiin, niin siinä meidän puolustuskyky on erinomainen. Ainakin voin itse nukkua rauhassa yön luottaen siihen, että meidän puolustuskykymme on niin hyvä kuin se vain ikinä voi olla. Mutta sitten mennään siihen kysymykseen, että mikä on meidän taloutemme tila. Ja tässä vaiheessa on pikkasen tai aika tavallakin huolestunut. Tuossa Petterin puheenvuorossa käytiin keskustelua tästä meidän metsästä ja metsän merkityksestä. Meillä on tällä hetkellä meidän maakunnan PKT:stä 12% on metsätaloutta. Se on korkein kaikista maakunnista. Nyt kun meidän ilmastoministerimme loi lausumaan, että muutama sellutehdas voitaisiin lopettaa, jotta saadaan hiilinielu hoidettua, niin mun mielestä on oikein hyvä, että hän hoitaa tästä eteenpäin Espoota. Siellä on metsän osuus 0,1 taitaa olla. Mutta tämä on vakava paikka sen takia, että kun me mietitään nyt näitä toimenpiteitä, mitkä mennään eteenpäin, niin me tietenkin huolehdimme siitä, että meidän puolustuskykymme on kunnossa. Mutta huolehdimmeko siitä, että meillä on sitten myöskin elämisen edellytykset täällä kunnossa. Ja sen takia tämä keskustelu metsästä, hiilinielusta, päästöistä on äärimmäisen tärkeä, jotta me pystymme katsomaan, että meilläkin on elämisen edellytykset. Ja vaikeaa on sitä ainakin itse nähdä, että millä niin suurta osuutta meidän taloudesta voitaisiin korvata nopeasti tällaisilla äkkinäisillä päätöksillä, joilla ei välttämättä edes ole tieteellistä pohjaa, mutta siinä on vahva ideologinen pohja ja tämä on mun mielestä tärkeä kysymys. Eli kun me luotamme meidän puolustuskykyymme, luotamme nyt NATO-jäsenyyteen, sen tuomaan turvaan, niin sitten meidän täytyy myöskin huolehtia siitä, että miten meidän sisäinen turvallisuus, joka on yksi näistä timantin kulmista, miten se sitten saadaan turvattua. Ja kyllähän tässä aika suuri huoli on nyt viimeksi 2G- ja 3G-verkkoja ollaan ajamassa alas ja tarkoittaa sitä, että isoilla osilla sekä Etelä-Savoa että koko itäistä Suomea tulee aukkoja. Tuonne tullessa kuuntelin Traficomin selostusta, että ei hätää, että täällä on riittävät verkot eri puolilla. En ole ihan varma, onko kaikilla sama tunne, kun yrittävät käyttää sitten tulevaisuudessa välineitä. Ja tämä tulee myöskin näkyviin siinä, että miten sitten digitaalisuus, josta suuren ääneen puhutaan, voi toteutua, jos sulla ei ole verkkoja, jos ei sulla ole laajakaistaa käytettävissä. Tuossa hetki sitten lueskelin oikeuslaitostyöryhmän, kauhea sana, mutta sen esityksiä, ja siellä korostetaan, että tulevaisuudessa hallinto, oikeuslaitos tulee toimimaan digitaalisesti. Kaikki asiat hoidetaan edestakaisin digitaalisesti ja tarkoittaa sitä, että jos ne ihmiset, jotka ovat digitaalisen verkon ulkopuolella, eivät pysty käyttämään samoja välineitä kuin muualla Suomessa, niin ilman muuta se tarkoittaa myöskin tasa-arvon ja elämisen edellytysten heikentymistä. Muista on hyvä kysymys, miten tällaiset asiat sitten tulevaisuudessa hoidetaan. Maataloudesta ja omavaraisuudesta täällä kuullaan ja energiasta, en lähde niitä sanomaan, mutta totta kai ne ovat myöskin sitten olennainen osa sitä huoltovarmuutta, jota mistä valtion mistä pitää kantaa huolta. No tänään tuli
lausunnolle itäisen Suomen ohjelmatyön luonnos. Ja sanoisinko näin, että vähän karrikoiden, että tyhjästä on paha nyhjästä. Eli siellä ei ole kovin paljon sellaista, mihinkä voisi oikeastaan luottaa, mutta onhan siellä hyvää kapulakieltä, edistetään, kehitään ja tuetaan ja muuta hyvää verbalistiikkaa. Siellä kerrotaan, että meidän pitäisi niin kuin itse kehittää itseämme, ja kuitenkin ollaan nyt nähty tässä viimeisen 2,5 vuoden aikana, niin kuin tuossa aiemmin todettiin, se suuri muutos, mikä on itäisessä Suomessa tapahtunut. Mä otan esimerkin meidän omasta maakunnasta. Aikanaan täällä oli lähes 150 000 venäläistä turistia. Helmikuussa niitä oli 4. Tarkoittaa sitä, että se on iso muutos, iso menetys meidän matkailuyrityksille. Ja nyt pitäisi tietenkin löytää niitä uusia markkinoita, ja siihen me tarvitsisimme sitten myöskin julkista tukea. No, sitä saa 3 vuoden aikana 3 miljoonaa 6 maakunnalle. Ei sillä ihan rakenneta maailmanlaajuista markkinointia. Eli tarvittaisiin todellisia tekoja niiden tueksi, niiden puheiden tueksi, mitä tässä on viime aikoina kuultu. Sitten liikennekysymys on samanlainen. Meillä on kyllä kerrottu, että me saamme itäiseen Suomeen paljon liikennerahaa, mutta huoli on siitä, että kuinka se sitten niin kuin jakaantuu sille alemmalle tieverkolle. Puhutaan maaseudusta ja maaseudun kehittämisestä. On ihan selvää, että meidän täytyy huolehtia siitä, että myöskin niillä niin sanotusti vähäliikenteisillä teillä, jotka huolehtii raaka-aineiden kuljettamisesta, vapaa-ajan asukkaiden ja niillä seudulla asuvien ihmisten palveluista, niin se täytyisi pystyä turvaamaan. Ja en ole nähnyt hirvittävän paljon sellaista panostusta, joka tähän tulisi. Sitten meillä on 46 500 vapaa-ajan asuntoa maakunnassa. Ja Mäntyharju ensi vuoden alusta nousee oikeasti vielä valtakunnallisella listalla ylöspäin, kun Pertunmaa Mäntyharju lasketaan yhteen. Mutta tarkoittaa sitä, että monipaikkaisuus on täällä todellinen mahdollisuus, ja tulevaisuudessa pitäisi myös pystyä sekä näiden tietoliikenneyhteyksien että fyysisten yhteyksien osalta huolehtimaan siitä, että niitä ihmisiä olisi saavutettavissa myöskin fyysisesti. Eikä pidä unohtaa sitä, että pelastus- ja ensiaputehtävät ovat kaikille näille myöskin, ei vakituisille, vaan kaikille asukkaille tarpeellisia. Ja sen takia pitäisi myöskin tässä valtakunnallisessa rahoituksessa ottaa huomioon se, että niin kuin tuossa Välimäki totesi, niin Suomi on hyvin erilainen eri puolilla, ja nämä paikalliset olosuhteet pitäisi ehdottomasti ottaa huomioon. Sitten ehkä tuosta meidän yhteisistä tavoitteista, kun on moittu, että itäisessä Suomessa meillä on suuri osa on maaseutua noin pinta-alan suhteen, niin meillä ei olisi yhteisiä linjauksia. Niitä meillä on onneksi saatu aikaiseksi tässä viimeisen vuoden aikana. Eli kyllä meillä on löydetty se yhteinen sävel, mihin suuntaan me haluaisimme mennä eteenpäin. Ongelma on se, että tuossa valtioneuvoston piirissä ei tunnu olevan puheiden ohella sitten riittävästi ymmärrystä siihen, että konkreettisia toimenpiteitä sitten ymmärretään hyvin valtion tiukka taloudellinen tilanne, mutta jos meidän tilanne tulevaisuudessa on se, että tuo itäinen naapuri on edelleenkin siellä eikä niin ystävällinen, ja silloin meidän täytyy huolehtia siitä, että se meidän alueemme tällä puolella rajaa olisi elinvoimainen, houkuttelisi ihmisiä jäämään ja toimimaan siellä, ja myöskin yrityksiä investoimaan, luomaan työpaikkoja, koska jos ei näitä ole, niin me ollaan aikamoisessa ongelmassa. Se tyhjiö täytetään, ja valitettavasti on vaarana silloin täytetään jollakin muulla kuin meillä kotimaisilla joukoilla. Mä puhun nyt joukoista nimenomaan sen takia, että se runkohan on se, että meillä on sotilaallinen turvallisuus myöskin taattu, ja se ei toimi tietenkään, niin tuossa hyvin tuli edellisessäkin puheenvuorossa esille. Se paikallistuntemus ei synny
pelkästään sotilaiden avulla, vaan siihen tarvitaan myöskin sitten elinvoimainen, vahva asutus koko itäisessä Suomessa ja meidän omassa maakunnassa. Tässä. Kiitos paljon vartioittaja Pentti Mäkinen. Erittäin hyvä kiteytys tälle asialle. Ja otetaan kaikki nämä kommenttipuheenvuorot peräjälkeen ja sitten päästään kysymyksiin. Eli Suur-Savon sähkötoimitusjohtaja Mikael Venäläinen, ole hyvä, sinun vuorosi ja joka päivä olet tässä huoltovarmuuden ytimessä, että meillä täällä valot palaa. Ole hyvä. Kiitoksia paljon. Tosiaan nimi on Mikael Venäläinen ja en välttämättä kaikille ole tuttu. Olen syntynyt tuolla Enonkoskella, maatalon poika, eli oppinut ensin ajamaan traktorilla ja sen jälkeen kävelemään. Eli 702 Valmetti oli se ensimmäinen vehe, millä ollaan ajeltu. Ja tosiaan niin edelleen, mikä Enonkoskeen minut kytkee, niin mulla on siellä vähän niin sanotusti perämettää, eli niin varmaan viikonloppuna niin taas lähdetään raivaussahan kanssa sinne pikkasen hommiin. Ja tosiaan kerron vähän, niin kuin, että miten tämmöinen niin kuin energiakonserni nyt sitten näkee tämmöisen niin kuin sanotaan kokonaisturvallisuus ja miten se niin kuin kytkeytyy tähän niin kuin meidän toimialaan. Ja saanko ilmeisesti toimiko täällä ei? Hiirirulla toimii. No niin, kokeillaan. Hieno juttu. Aloitan sillä, että mehän ollaan aika vanha yhtiö, eli 46 perustettu. Kohta on 80 edessä. Ja tuossa näkyy niin oikealla puolella, että mitä on aikanaan, niin tuossa on, että Mikkelissä 1. tammikuuta 46, sen aikaisella kädillä, eli piirretty, että miten tätä sähköverkkoa nyt lähdetään niin maakuntaan nyt sitten piirtelemään. Ja siinä on ensimmäisiä hahmotelmia. Osa saattaa muistaa, että mitä tapahtui 45-46 välissä. Silloin oli sodasta juuri selvitty. Silloin tuli setelien leikkaus. Eli silloin piti setelit halkaistiin, toinen puoli vietiin pankkiin ja toinen jäi niin taskuun. Ja käytännössä raha-arvo on puolittu silloin. On ollut aika rohkeita henkilöitä, jotka on lähtenyt sitten, että pistetäänpä tämmöinen pieni startup-yhtiö, että lähdetään rakentamaan maakuntaa sähköjä. Ja se, että miten tätä nyt sitten on onnistuttu tekemään, niin ei muuten vaihda tästä luulla. Paina sitä rullaa ja sitten päällä. Tuossa on se meidän sähköverkko niin kuin tällä hetkellä, se pelkkä niin kuin runkoverkko, eli se noin 8000 kilometriä. Tämän päälle tulee yli 20 000 kilometriä sitten vielä sitä pienjänniten verkkoa. Eli kun te ajattelette niin kuin täällä, niin te näette niin kuin vaan, että no se sähkö tulee meille tuosta piuhaa pitkin. Mutta sitten meidän täytyy niin kuin vähän pikkasen laajemmalla niin kuin perspektiivillä niin kuin katsoa, että miten me tätä verkkoa niin kuin hoidetaan, käytetään, kunnossa pidetään. Ja nythän meillä on silloin 2011 niin tuli nämä myrskyt silloin tuonne Kehä kolmosen sisäpuolelle. Se iski niihin ihmisiin. Eli täällähän me emme ole ihmisiä. Täällä me ollaan totuttu siihen, että ne sähköt on välillä poikki. Mutta sen jälkeen tuli niinku poliittista ohjausta ja siihen, että meidän täytyy niinku lähteä laittamaan näitä sähköverkkoja kuntoon. Ja tällä hetkellä niin me semmoinen 1000-1500 kilometriä uusitaan verkkoa joka vuosi. Eli suuruusluokkana tuommoisen Mikkelin kaupungin verkko niin kuin joka vuosi uusitaan. Niin se on suurin piirtein 1 miljardi euroa menee tähän urakkaan. Nyt me ollaan noin puolessa välissä, 500 miljoonaa on mennyt. 500 miljoonaa tulee vielä menemään. Ajallisesti vuosi 2036 on meillä se takaraja, milloin se toimitusvarma verkko niin kuin pitää olla kunnossa. Mutta tämä on tosiaan kallista. 1 miljardi euroa aika paljon sijoitettuna niin kuin tälle alueelle. Ei varmasti ole niin kuin toista isompaa niin kuin, sanotaan pääomakeskittymää, mikä tällä alueella pystyy olemaan. Tuossa lyhyesti yhtiö niin kuin tällä hetkellä, että meidän liikevaihto lähentelee jo 500 miljoonaa. Ensi vuoden alustava budjetti niin on jo yli 500 miljoonaa. Mitä se tarkoittaa? Se on suurin piirtein Suomen
top 500 listalla, jos katsotaan Suomen yrityksiä, niin me ollaan noin 150. Ja tasearvoa meillä on yli miljardi, sähkösiirtoasiakkaita on yli 100 000 tällä alueella. Sen lisäksi meillä on sähkömyyntiä, lämpöasiakkaita, kaukolämpöverkkoa on myös niin kuin aika reilusti tuolla meidän jakelualueella. Eli meillä on noin 10 lämpökeskusta tässä tuossa tummassa näkyvällä alueella. Sen lisäksi meillä on tuolla Lapissa ja Kainuussa niin myös niin sanottua toimitusvarmaa sähköä toimitettavaa meidän asiakkaille, eli Lumen-energian kautta. Tuossa näkyy paljon yhtiöitä, mitä konserniin kuuluu. En niistä sen enempää, mutta kaikki osittain varmaan teille tuttuja. Järvi-Suomen Energia on se yhtiö, joka sitä verkkoa rakentaa. Lumen-energia myy sähköä. Lempeä lämpö, kaukolämpöyhtiö, valokuitu. Nyt me rakennetaan sitä valokuidun verkkoa, turvataan myös tälle alueelle ja tulevaisuuden tietoliikennetarpeet. Solariko on Suomen suurin teollista aurinkovoimaa rakentava yhtiö. Meillä on tällä hetkellä jo yli 100 megawattia niin kuin aurinkopaneeleita, eli satoja tuhansia kappaleita paneeleita asennettuna ympäri Suomea. Evision on tämmöinen älykkään kunnossapidon yhtiö, eli ei ole järkevää niin kuin välttämättä helikoptereita lennättää tutkimaan näitä linjoja, vaan me käytetään droneja jo tällä hetkellä ja otetaan sitä tietoa sieltä talteen. Sitten meillä on alueellisia näitä yhtiöitä. Meillä on Hartolassa, Punkahdon lämpöä, Joutsessa, INE. Ja ajattelin, että teillä saattaa tämä sähköverkko niin kiinnostaa, että se on aina niin tapetilla, että etenkin ne siirtohinnat, eli siellä me ollaan niin kuin sanotaan maakunnan tai Suomen kärkeä. Ja miljardi euroa vuonna 2036, niin me ei kaikkea niin pystytä siltikään, vaikka me käytetään se miljardi euroa, niin ei voida vetää sinne maa-alle. Et edelleen se 40% siitä verkosta on niin sen jälkeen ilmassa. Mutta se, että kun ne aikanaan on silloin vuodesta 1946 lähtien vedetty niin suorinta reittiä keskelle metsää, nyt me tuodaan ne sieltä pois ja siirretään niin teitten varsille. Eli se lainsäädäntöhän edellyttää, että siellä ei saa sähkökatkoja asiakkailla olla, niin silloin ne linjat on niin helpompi katsoa, kun ne on siinä tien varrella. Se on myös sitä niin huoltovarmuutta. No mitä nyt sitten energiayhtiössä, mihin se meidän niin fokus tällä hetkellä keskittyy, niin se on mitä toi Petterikin tuossa niin näytti alkuun. Niin se on tämä pois fossiilisesta. Eli kaikki tämä meidän tekeminen jollain lailla niin kietoutuu siihen, että 2050 se tavoite on olla se EU-tasolla hiilineutraali. Tällä hetkellä niin meillä on paljon sähkötuotanto-osuuksia, me omistetaan Olkiluoto 1, 2, 3, meillä on tuulivoimaa. Niin siitä meidän sähkötuotantosalkusta niin 99% on nyt jo hiilineutraalia. Eli siellä me ei voida juurikaan enää niin paljon mitään tehdä. Mutta lämmityspuolella me tullaan investoimaan esim. Sähkökattiloihin. Se, että lämmitys tulee sähköistymään. Se on mielenkiintoista nähdä, että tuleeko poliittista ohjausta siihen suuntaan, että tuleeko esim. Bioenergialle jonkinlaisia veroja. Se voi olla vähän hankala juttu, kun tällä hetkellä niin polttoaineen hinnat on jo aika kovat, eli se puuhinta on kallista. Me ollaan jouduttu nostaa sitten meidän niin kuin lämmityksen tariffeja sen takia, että siellä on 50 jopa 100%, niin osa näistä puupolttoaineiden jakeista niin kallistuu. Mutta se, että se sähköverkko tällä alueella tulee jatkossakin olemaan, me ollaan tehty sitä niin kuin sanotaan kustannustehokkaasti, vaikka välttämättä te asiakkaat ette ole niin kuin näin sitä kokenut. Mutta se, että miksi se on niin kuin kallista, niin se on se 40% meidän asiakkaista on niitä kesämökkejä, vapaa-ajan asuntoja, jossa sitä sähköä käytetään todella vähän. Mutta meidän on se säävarma sähköverkko rakennettava sinne ihan samanlaisena kuin se olisi vaikka siellä Helsingin keskustassa.
Ja siellä Helsingin keskustassa sitä sähköverkkoa on ehkä se 15 metriä per asiakas, meillä se on 280 metriä. Eli yli 10-kertainen, mutta onneksi ne sähkösiirtohinnat ei nyt yli 10-kertaisia ainakaan vielä ole. Sitten haluan vähän niin kuin miettiä, mitä tämä nyt Etelä-Savon alue, niin kuin, missä se tulevaisuuden niin kuin potentiaali voisi olla. Niin mehän tarvitaan, että täällä olisi niitä ihmisiä. Mutta tällä hetkellä tietysti väestöennusteet näyttää suurin piirtein, että oliko se noin 10 000 ihmistä suurin piirtein vähemmän 2045, muistaakseni. Pikkasen vähemmän. Pikkasen vähemmänkin vielä, joo, Pentti huikkaa tuolla. Mutta me tarvittaisiin tänne nyt ehkä niitä työpaikkoja, mutta se, että mitä me tarvitaan, niin on tietysti ne veroeurot, mitä pitää niin kuin kunnilla olla, että nämä kunnat niin kuin pysyy pystyssä. Niin veroeuroja, no sehän on varmaan ihan sama, että saako niitä palkasta vai voiko niitä saada esim. Kiinteistöverojen kautta. Niin tässä haluan näyttää, että tässä on toi EK:n julkaisema tilasto niin kuin näistä mahdollisista potentiaalisista investoinneista niin kuin tämän energiamurroksen saavuttamiseksi. Kokonaisluku on 270 miljardia euroa. Siitä 100 miljoonaa suurin piirtein merituulivoimaa ja 100 miljoonaa maatuulivoimaa. Siellä on vetyä, siellä on akkuteknologiaa, siellä on energiavarastoja ja kaikkea mahdollista. Se, että mihin tämä tulee niin kuin oikeasti sitten, mikä se investointieurot on, niin se ei välttämättä ole noin iso summa, mutta se, että jos se on vaikka puoletkin tuosta, niin se on niin kuin valtava määrä. Eli tämä energiamurros, mikä tässä niin kuin tulee olemaan, niin joka tapauksessa se tulee vaatimaan paljon niin kuin investointieuroja, sitä kautta se tarjoaa myös niin kuin työpaikkoja. Ja siinä mä näkisin, että tälle niin kuin alueellekin niin on sitä potentiaalia. Ja Suomellahan sanotaan, että on ne valttikortit kyllä kädessä. Täällä tällä hetkellä on jo Euroopan halvinta sähköä, etenkin se, sanotaan se myyty sähkö. Siirrossa on toki niitä alueellisia eroja, mutta jos katsotaan siirtoakin kokonaisuutena, niin silti tämä Suomen, niin kuin sanotaan, sähkö on halpaa. Niin tavallaan se tarjoaa kyllä niin kuin mahdollisuuksia siihen, että täällä pystyttäisiin ihan, kun pystytään saada tavallaan sitä sähkötuotantoa lisää, ja sitten täytyy sille olla sitä myös luonnollista kulutusta, että eihän se ole järkevää, että me rakennetaan tänne niin kuin tuhansia tuulimyllyjä, mutta kukaan ei sitä sähköä käytä. Niin kyllä se, tätä niin tavallaan on se Suomen arvokkain niin kuin vahvuus tällä hetkellä. Et kun tässä onnistutaan ja EU-tasolla, niin se näyttää, että siinä on vähän niin kuin pakko onnistua. Otin teille tämmöisen näkymän, miltä näyttää. Tämä on energiateollisuuden tekemä visio. Siinä on vuoden 2023 sähkön kulutus, se on luokkaa noin 80 terawattituntia vuodessa. Niin hurjimpien visioiden mukaan niin vuoteen 2040 mennessä niin 2,8-kertaistumaan. Ja mistä se kasvu niin kuin tulee, niin tällä hetkellä niin noin 14 terawattituntia tulee tuulivoimasta. Se plus sitten tuo aurinkovoima pieni noin 11 terawattituntia. Aurinko- ja tuulivoima tulee 10-kertaistumaan. 2040 tuntuu, että sinnehän on vielä pitkä aika, mutta katsokaa tästä nyt vielä 15 vuotta taaksepäin. Se oli vasta eilen. Ja tässäkin on vähän sama juttu kuin siinä äsken 270 miljardia investoinnissa, niin ei välttämättä tule tuo hurjiskenaario toteutumaan. Ja matalin skenaario oli, että se tulisi 1,6-kertaistumaan, mutta todellisuus tulee varmaan olemaan niin kuin jossain tuolla välissä. Eli tämä energiamurros tarkoittaa sitä, että sähkön käyttö tulee merkittävästi lisääntymään tulevien vuosien aikana. Ja tuulivoimastahan sen varaan niin kuin tällä hetkellä lasketaan todella paljon. Ja sitten on tämä, että no mahtuuko Suomeen 7500 tuulimyllyä, niin kyllä ne ihan hyvin mahtuu, että sen skenaarion mukaan niin
Suomessa olisi 2040 noin 20 tuulivoimalaa 1000 neliökilometrin alueella. Tanskassa on jo nyt 138. Mutta tässä on tietysti se täällä on hyvä, kun täällä on puolustusvoimienkin väkeä paikalla, niin suurin haastehan tässä Itä-Suomen alueella on se, että tämä puolustusvoimien niin tutkakysymys, että se on se merkittävin tavallaan, mikä nyt tämän alueen osalta jarruttaa sitä. Ja moni tietysti ei halua sitä tuulimyllyä siihen omalle takapihalle, että siinäkin on ne omat haasteet. Mutta se, että jos tuo huriskenaario toteutuu, niin jonnekin ne tuulimyllyt tullaan rakentamaan. Olisi se kiva, että niitä olisi täälläkin. Ja tuossa näkyy nyt tosiaan kartta, että missä on nyt tällä hetkellä, niin missä niitä myllyjä on ja minne niitä suunnitellaan, niin kyllä se aika lailla tuonne niin länsirannikon suuntaan vaan näyttäisi olevan. Täälläkin sitä lääniä kyllä toki olisi. Ja miksi olisi hyvä saada tälle alueelle niin sitä sähköntuotantoa lisää, niin jos ajatellaan, että Suomi vielä pari vuotta sitten niin joutui tuomaan sähköä tuolta sanotaan Ruotsista, Norjasta, Venäjältä 20-25%. Nyt me ollaan suurin piirtein omavaraisia siinä sähkössä. Järvi-Suomen energian alueella niin sähköä käytetään noin 1,2% suurin piirtein koko Suomen sähkönkulutuksesta. Ja tällä alueella tuotetaan noin 5% siitä sähköstä, mitä tämä alue käyttää. Eli 95% sähköstä tuodaan niin kuin jostain muualta. No sitten jos sattuu, että tulee näitä kriisejä, sanotaan, että kantaverkko vaikka ongelmissa, niin meillä on ne muutamat hassut omat voimalaitokset tällä alueella. Me ollaan sen jälkeen, niin kuin, täällä ei enää valot palaa, ellei täällä ole varavoimakonetta, en tiedä onko. Mutta meillä tällä hetkellä niin tilanne on haastava, eli kyllä me tarvitaan sille omalle alueellekin sitä sähköntuotantoa. Ja tuossa on Fingridillä, niin mekin tiedetään, että Järvi-Suomen energian alueelle on tällä hetkellä kyselyitä jo noin 3 Olkiluoto ydinvoimalan verran niin kuin sähkön tuotannosta. Ja ne kaikki on tuuli- tai aurinkovoimaa. Fingridillä niin kyselyitä on jopa niin kuin 1100 terawattitunnin edestä tällä hetkellä. Ja muistatte, että Suomen sähkön kulutus on se vähän yli 80 terawattia. Tällä hetkellä kysellään tosi paljon ympäri Suomea ja johonkin ne tulee rakentamaan. Mihin se suuri sähkökulutus niin pohjaa on se vetybuumi, mitä on myös niin odoteltu jo tästä pitkän aikaa. Suomen tavallaan kaasukantaverkkoyhtiö Gasgrid, he on jo niin suunnitellut, että putket tulee niin tolle alueelle. No miksi ne tulee sinne alueelle, niin katsoitte äsken, että tuulivoimalatkin on tulossa sinne alueelle. Mutta kyllä tuolta Etelä-Karjalaan näyttäisi niin putki menevän, niin että jos Itä-Suomessakin täällä vaan niin olisi sitä sähköntuotantoa, millä halpaa vetyä voi tehdä, niin eiköhän se Gasgridikin siihen meille putken rakentaa. Ja saadaan sitä vetyä myös niin tällä alueella tuotettua. Siinä on se meidän sähköverkkoalue piirrettynä kartalle. Tuossa tosiaan keskellä on tuo Mikkeli, eli Etelä-Savon Energia on se meidän alue on niin pikkasen isompi siinä ympärillä. Niin me ollaan kartoitettu tällä hetkellä, että sinne mahtuisi, noin tummasiniset alueet on jo sinne mahtuisi yli 4 megawatin niin kuin aurinko- tai tuulipuisto. Että se tavallaan se verkkoa on jo siellä niin kuin valmiina. Että se toki vaatii, jos sinne isompia puistoja tulee niitä investointeja, mutta tavallaan, että miksi me rakennetaan sähköverkko, kukaan ei käytä sitä. Se on vähän sama kuin Enonkoskelle rakennettaisiin nelikaistainen tie, mikä menee tuossa Mikkelin-Juvan välillä, mutta ei siellä autoja liiku. Niin onko siinä järkeä? Tavallaan jää niin kuin hukkaan menee nämäkin investoinnit. Samalla me vedetään sitä maakaapelia sinne ilmajohtoon. Me rakennetaan valokuitua, eli meillä on nyt jo yli 5000 kilometriä sitä runkoverkkoa tällä alueella. Ja
miksi se on tärkeää, niin tulevaisuudessa nämä tiedonsiirtotarpeet tulee olemaan varmasti ihan toisenlaisia kuin tällä hetkellä. Ideaali tilanne, siinä on kesämökki, toivottavasti se olisi semmoinen ykkösasunto sitten tulevaisuudessa ja kakkosasunto olisi sitten siellä jossain niin kuin kasvukeskuksessa. Eli kun täällä on se hyvä sähköverkko, täällä on turvallista, täällä on hyvät tietoliikenneyhteydet, niin miksei se mahdollista sitä, että me saadaan ne ihmiset niin kuin pysymään täällä paremman elämänlaadun alueella. Parhaimman elämänlaadun alue on kuulemma saaressa. Mutta yhteenvetona, niin tuossa näen, että maaseudulla on niin erittäin merkittävä rooli tässä tulevaisuuden energiantuotannossa. Uusiutuva energia, Pentti kertoi täällä Etelä-Savossa, puu kasvaa hyvin. Siinä on niin erittäin hyvä potentiaali. Sähköverkko on nyt jo kunnossa. Me tehdään edelleen siihen 12 vuotta vielä parannetaan. Ja se, että täällä sitä uusiutuvaa energiaa tuotetaan, se on lähellä, vähentää riippuvuutta fossiilisista polttoaineista, ulkopuolisista toimijoista, ulkopuolisista energianlähteistä. Ja jos miettii tätä niin kuin huoltovarmuutta, niin tämä on niin kuin ydinjuttu, että me saataisiin sitä energiaa tästä niin kuin läheltä ja meidän omalta toimialueelta. Ja jos katsotaan Suur-Savon sähkökonsernia, niin me emme ole Venäjältä aiemminkaan tuonut sitä puuta. Et ne on, kaikki käytännössä on tullut täältä meidän omalta toimialueelta. Mutta nyt sitten kun nämä, jotka toi aiemmin merkittäviä määriä, niin nyt he on sitten lähtenyt haalimaan tietysti puuta siltä tavalla meidänkin käyttämältä alueelta ja sen takia ne hinnatkin on tällä hetkellä kova. Sitten vielä toinen, niin tämä noin ennusteet tuohon tuuli- ja aurinkovoimaan, niin siellä on niinku hurjasti potentiaalia. Mutta sitten on tämä Itä-Suomen tuulivoimaan liittyvät tutka-asiat, niin tähän toivottavasti jonkinlainen ratkaisu niinku pystytään saamaan. Ja se, että Suur-Savon sähkörahat ei riitä näihin investointeihin, ne on miljardi-investointeja, että ne on ne, että mistä me saadaan ne rahat, niin ne on kansainvälisiä sijoittajia. He katsovat, että mihin ympäristöön on niin hyvä rakentaa, missä luvitus toimii, missä ne maanvuokrat on järkevällä tasolla. Ja kyllä mä niin itse näen, että tässä on ne kunnat, jotka on niin nohevia, ovat edelläkävijöitä, niin he pystyvät tässä voittamaan, mutta sitten jotka ne jää sinne hetekän pohjalle nukkumaan, niin siinä voi olla, että se musta Pekka-kortti mahdollisesti voi jäädä käteen. Ja siinä loppukaneetti, eli tämä energiamurros tulee. Et milloin se tulee, siinä voi olla vähän aikatauluhaasteita, mutta joka tapauksessa se tulee, haluttiin me tai ei. Et se on vähän sellainen, että ei sitä vasta oikein kannata niinku taistella. Mutta kysymys on oikeastaan siitä, että haluaako olla siinä mukana. Niin mun mielestä siinä on niinku potentiaalia, jos miettii niinku investointeja, että mitä ne voisi olla muuta. Niin isoja teollisuusinvestointeja välttämättä tälle alueelle niin ei kuitenkaan pysty saamaan, että kyllä on tässä puhtaassa siirtymisessä. Kiitos. Kiitoksia paljon toimitusjohtaja Mikael Venäläinen. Mielenkiintoista kuultavaa. Ja tässä kohtaa muistutan, että jos käsienpesutarvetta on, niin ne löytyy tuolta. Tuolta ei pidetä varsinaisia biotaukoja, mutta jos tarvetta on, niin semmoiselle hommalle niin se käy. Mutta nyt mennään eteenpäin näissä kommenttipuheenvuoroissa ja sitten kutsutaan estradille MTK Etelä-Savon puheenjohtaja Sanna Hämäläinen. Sanna tulee nyt sitten kertomaan näistä vielä vähän tarkemmin näistä maaseudun ja luonnonvarojen asioista. Ole hyvä. Kiitoksia. Tosiaan Sanna Hämäläinen, MTK Etelä-Savon puheenjohtaja, mutta ennen kaikkea maidontuottaja ja metsänomistaja Savonlinnan Kerimältä, aivan sieltä Enonkosken kulmalta. Vähän eri mieltä on siitä toimivista tietoliikenneyhteyksistä, että ei ole vielä meille asti niitä löytynyt. Ei varmaan yllätä, että mun näkökulma on ne maaseudun elinkeinot. Eli Etelä-Savon maakunnan kärkinäkin on metsä, ruoka ja vesi.
Ja ne on myös kärkiteemoja, kun puhutaan Suomen turvallisuudesta, huoltovarmuudesta, ilmastoturvallisuudesta tai ilmaston tulevaisuudesta. Maa- ja metsätalous ovat avainasemassa koko Itä-Suomen asuttuna pitämisessä ja mahdollistamassa, että täällä on elinvoimaisia yrityksiä tuomassa ihmisille töitä. Tämä tulisi ymmärtää päätöksenteossa ja sen tulisi näkyä alan arvostuksessa. Ei kuitenkaan riitä, että arvostus näkyy juhlapuheissa, sen tulee näkyä myös alan kannattavuudessa, sillä kannattavuus ratkaisee sen, onko meillä enää omavaraista ruoantuotantoa ja säilyykö yrittämisen mahdollisuudet maaseudulla myös tulevaisuudessa. Täällä Etelä-Savossa ollaan Suomen metsien ytimessä. Maakunnassa asuu 2,3% maan asukkaista ja täällä on 7% Suomen puustosta. Pitkäjänteisellä työllä metsätaloudessa on täällä valtava merkitys koko Itä-Suomen elinvoimaisuudelle, sillä puun tuonnin loputtua Venäjältä kotimaisella puulla on pidetty teollisuuden pyörät pyörimässä. Tällä on merkitystä myös ilmaston kannalta, sillä Suomessa metsätalous on tiukasti säädeltyä ja metsätaloutta harjoitetaan luontoa ja ilmastoa kunnioittaen. Hakkuumääriä seurataan jatkuvasti ja ne ovat täällä kestävällä tasolla. Voimmeko olla varmoja, että näin on ollut myös tuontipuun osalta? Metsätaloudessa ilmasto- ja luonnonsuojelutoiminnan vastuunkantajia täytyy kuitenkin löytyä muualtakin kuin metsänomistajista. Eli ilmasto- ja luonnonsuojelutoimien taloudellista taakkaa ei voi jättää metsänomistajan harteille. Uusia suojelutoimia ja suojavyöhykkeitä laadittaessa niihin tulee osoittaa myös rahaa. Metsätalous ja ruoantuotanto ovat edesauttamassa myös sitä, että Itä-Suomen tieverkko pysyy auki vuodenajasta riippumatta. Maan turvallisuuden kannalta on kuitenkin oleellista, että tieverkosta pidetään parempaa huolta kuin nykyisin. Tällä hallituskaudella on kiistelty siitä, tarvitaanko Helsingin ja Turun välille rataa, joka vähentää matka-aikaa 10 minuuttia, kun sen sijaan tulisi miettiä, miten koko Suomen liikenneyhteyksiä tulisi parantaa. Kukaan ei myöskään tullut haluavan kyseenalaistaa infran ja kaupungin laajentumisen vuoksi tekeviä hakkuita ja niiden merkitystä luonnon monimuotoisuudelle. Mutta navetoiden alta kaadettavat puut vaikuttavat olevan niin suuri ongelma, että ministeriö kehotti laittamaan jo muutenkin vähäiset investoinnit jäihin koko metsäkatoasetuksen valmistelun ajaksi. Suomi on maailman kärjessä ruokaturvallisuudessa. Tuotanto on hajautettua, mikä helpottaa myös tautitorjuntaa. Meillä on tautien vastustusohjelmia, joihin tuottajat sitoutuvat ilman, että saavat siitä erillistä korvausta. Hyvänä esimerkkinä on salmonella, jota Suomessa esiintyy todella harvoin. Toisin kuin muualla maailmassa, Suomessa voi antaa huoletta lapsen syödä raakaa taikinaa tai ravintolassa nauttia lihaa tai kananmunaa ilman, että ne ovat täysin kypsiä. Silti joudumme kilpailemaan markkinoilla sellaisten tuotteiden kanssa, jota ei Suomessa Suomen lakien mukaan voi tuottaa. Ruoantuotannon ja huoltovarmuuden turvaamiseksi tarvitaan jatkuvuutta. Vuonna 2023 ja 2024 koko Suomen alueella on hyväksytty yhteensä 428 nuorten viljelijöiden aloitustukihakemusta. Järvi-Suomen alueella eli 4 Itä-Suomen maakunnassa niistä oli 18%, eli 79 kappaletta. Etelä-Savossa nuorten viljelijöiden aloitustukea ei haettu vuonna 2023 ollenkaan. Tänä vuonna hakemuksia on 6, joista 2 on saanut jo myönteisen päätöksen. Samalla ajanjaksolla perustulotukea hakeneiden tilojen määrä laski Suomessa 1626. Etelä-Savossa tilamäärä väheni 59 tilalla. On sanomattakin selvää, että jatkajien määrä on liian vähäinen lopettajiin verrattuna. Kaikilla tiloilla ei tarvitse olla jatkajaa, mutta kaikki tuottavaan ruoantuotantoon sopivat pellot tulisi saada aktiivisen tuotannon piiriin. Ruoantuotannon tulisi olla maatalouden tärkein tehtävä, ja myös tukien tulisi ohjautua entistä enemmän aktiivituotantoon. Maataloustuilla ei kuitenkaan ratkaista kaikkea, vain avainsana tilanteen korjaamiseksi on edelleen kannattavuus. Vain sillä mahdollistetaan huoltovarmuus ja omavaraisuus ruoantuotannossa myös tulevaisuudessa. Täällä Etelä-Savossa eletään puhtaiden järvien keskellä.
Itse olen elänyt koko elämäni kirkkaan puruveden ympäristössä. Minulla on ollut aina itsestäänselvyys, että ympärillämme on puhdasta vettä, että sitä voi juoda järvestä ja että vedet kuuluvat yhteisesti meille kaikille. Ne eivät ole kenenkään yksityistä omaisuutta. Näin täytyy olla myös jatkossa. Runsaat vesivarat ovat koko Järvi-Suomen vahvuus ja alueella voidaan tuottaa ruokaa kestävästi samaan aikaan, kun vesivarojen vähyys vaikeuttaa ruoantuotantoa ympäri maailmaa. Tämä vahvuus pitää osata hyödyntää entistä paremmin ja alueelle tulisi saada enemmän jatkojalostusta sen sijaan, että alkutuotannon tuotteet viedään muualle jalostettavaksi. Tämä lisäisi Itä-Suomen elinvoimaisuutta ja vahvistaisi maan hajautettua tuotantoa ja ruokaturvallisuutta. Nykyisessä 227 ohjelmassa painotetaan hajautettua ja kestävää tuotantoa sekä ruokaturvaa ja huoltovarmuutta. Jotta Järvi-Suomi pystyy osaltaan olla turvaamassa ruoantuotantoa ja huoltovarmuutta myös tulevaisuudessa, täytyy alueen erityispiirteet huomioida entistä paremmin myös tulevissa CAP-ohjelmissa. Järvi-Suomen alueella tarvitaan kohdennettuja tukielementtejä, joissa huomioidaan alueen erityispiirteet. Niiden avulla voidaan vahvistaa ympäristötoimien vaikuttavuutta ja varmistaa Järvi-Suomen vesistöjen puhtaus myös tulevaisuudessa. Huoltovarmuuden ja turvallisuuden kannalta on tärkeää miettiä myös, miten kotieläintiloilla toimitaan poikkeusoloissa. Yksi tärkeimmistä kysymyksistä on, miten varmistetaan kotieläintilojen veden saanti. Osa tiloista on vesiosuuskuntien tai kunnallisen vedenjakelun piirissä. Mikäli vedentulo lakkaa tai vesi on saastunutta, kotieläintuotanto on välittömissä vaikeuksissa. Tätä ja muita poikkeustilanteiden aiheuttamia ongelmia pohdittiin Savo 24 valmiusharjoituksessa. Harjoitus oli erittäin tärkeä ja sille tulee saada jatkoa. Harjoitusten piiriin tulee saada myös entistä useampia tiloja ja myös eri sidosryhmiä miettimään, mitä kaikkea tulee ottaa huomioon poikkeusoloissa. Huoltovarmuus lähtee pienistä tilatason asioista ja poikkeusoloissa on helpompi toimia, kun niitä on mietitty valmiiksi tilatason varautumissuunnitelmissa. Turvallisuus, huoltovarmuus ja ilmaston tulevaisuus on meidän kaikkien yhteinen asia. Maa- ja metsätalous ovat kaikissa niissä ratkaisijoina, ei osana ongelmaa. Alan on toimittava myös kriisitilanteissa ja sopeuduttava muuttuvaan ilmastoon. Suomalaiset maa- ja metsätalousyrittäjät ovat valmiita hoitamaan oman osansa, mutta tarvitaan myös politiikkaa, joka mahdollistaa sen. Maaseutu on nähtävä mahdollisuutena sen sijaan, että jatketaan sitä näivettävää keskittämispolitiikkaa. Vastakkainasettelu maaseudun ja kaupungin välillä on loputtava ja maaseudun mahdollisuudet on tunnistettava ja nostettava niiden ansaitsemaan arvoon. Kiitoksia. Kiitos paljon puheenjohtaja Sanna Hämäläinen. Yksi nosto, jonka tähän haluan ottaa, mikä hän tuossa sanoi, niin on nuoret ja investoinnit niin, että on myöskin niitä jatkajia tiloilla. Ja jos ei ole kannattavuutta, ei ole myöskään jatkajia, niin se on äärimmäisen tärkeä asia. Sitten Mäntyharjun kunnanjohtaja Juho Järvenpää tulee estraadille seuraavaksi ja Juhan saa sitten ensi vuoden alusta johdettavaksi vähän isomman kunnan myöskin. Nyt kuullaan hänen mielipiteitään näin asioita. Ole hyvä. No niin, kiitoksia Jari ja hyvää iltaa kaikki läsnäolijat. Koirakivi on jännä paikka, kun aina kun tänne tulee vierailulle, niin tuntuu, että joutuu autolle etsimään parkkipaikkaa. Tämä on poikkeuksellinen, tai ei poikkeuksellinen kylä, meillä on paljon virkeillä kyliä, mutta tänäkin iltana tähän saapuessani niin tuntui siltä, että miten sitä porukkaa aina on näin paljon, mutta hienoa kun olette kaikki paikalla. Tosiaankin aloitin Mäntyharjun kunnanjohtajana nyt tämän kuluvan vuoden alussa ja nyt sitten ensi vuoden alusta niin meitä on sitten 1600 asukasta vielä lisää tässä. No kaikkinensa mikä tässä maaseudun kokonaisturvallisuuskysymyksessä niin on tämä kuntien rooli, niin äkkiseltä kun lähdetään miettimään, niin on niin kuin hyvin vaikeaa löytää niin kuin sellaista häiriötilannetta, missä kunta ei olisi niin kuin jollakin tavalla osallisena. Tässä meillä tänäkin syksynä niin
on ollut 2 tämmöistä häiriötilanneharjoitusta. Sanna tuossa kertoi tästä Savo 24 Itä-Suomen harjoituksesta, mihin myöskin kaikki alueen kunnat osallistuivat. Sitten meillä oli vielä aikaisemmin tuossa syyskuussa niin paikallispuolustusharjoitus, missä tämmöiseen niin kuin paikalliseen terroritekoon niin valmistauduttiin ja käytiin läpi sitten, että miten siihen reagoisimme. Tässä oli ensimmäisessä alustuksessa niin ilmastokysymyksistä ja sitä käytiin läpi ja tietysti se, että miten se näkyy täällä sitten kunnissa, niin kyllähän tämä ilmastokysymys on semmoinen megatrendi, eli isossa kuvassa niin voi olla, että miljoonat ihmiset lähtevät tästä alta liikkeelle ja tietysti me joudutaan sitten kunnissa varautumaan siihen, että miten me pystytään ottamaan isoja väkijoukkoja vastaan. Ja kaikissa Suomen kunnissa niin on varauduttu tällaisiin perustehtäviin ja meillä on kunnissa olemassa niin kuin lakisääteinen velvoite, että kapasiteettia täytyy löytyä. No se mikä meillä niin kuin maaseutukunnassa, niin jos miettii niin kuin hyvänä puolena, niin meillä on tilaa ja tietyllä tapaa myös väliä, valitettavasti myöskin jonkin verran tyhjiä tiloja, eli meillä on niin kuin sikäli hyvät valmiudet ottaa ihmisiä vastaan tarvittaessa. Mutta ehkä se mikä lisää niin kuin meidän toimintakykyä kaikkinensa, niin on maaseutu ja se, että me ei olla ihan niin kuin 100% riippuvaisia kaikissa oloissa niin tästä niin kuin sähköstä kuitenkaan, vaan meiltä löytyy tulisijoja täältä, eli pystytään myöskin talviolosuhteissa niin pitämään sitten paikkoja tarvittaessa lämpimänä. No tässä sitten Pasi Välimäen alustuksessa niin käytiin tätä turvallisuuskysymystä laajemminkin läpi ja kyllähän kunnalla siinä tässä yhteiskunnan kokonaisturvallisuudessa niin on niin kuin iso rooli luoda tätä paikallista vapautta ja paikallista ei vapautta vaan vakautta ja tietysti paikallista vapauttakin luoda ja sillä tavalla, että kaikissa erilaisissa olosuhteissa ja tilanteissa niin kuntien tulee pyörittää sitten ne lakisääteiset perustehtävät, eli varhaiskasvatus, koulut tulee pyöriä, eli huolehtia siitä, että myöskin työikäinen väestö niin pystyy käymään töissä ja osaltansa olla pyörittämässä sitten muuta yhteiskunnan koneistoa. Sitten kunnilla on tärkeä rooli tässä vesihuollon osalta myöskin. Siinä Sanna Hämäläinen toi hyvin esille sitä vesihuollon merkitystä sekä niin kuin elinkeinojen saralla että sitten tietysti myöskin ihan tämän ihmisten niin kuin hengissä pysymisen kannalta. Ja kyllähän tässä niin kuin näkisin, että kunnilla on niin kuin vahva ajatus siitä, että tätä vesihuoltoa ei kuitenkaan lähdetä yksityistämään, vaan tämä sitten pidetään niin kuin tulevaisuudessakin toivottavasti omissa käsissään. Kaikkinensa tämän niin kuin teknisen infran toimivuutta ja roolia niin ei voi tässä väheksyä ja sillä tavalla, että tässä myöskin tietysti kenellä on valtakunnan tason politiikkaan suoria linkkejä, niin tietysti tämä niin kuin Itä-Suomen kuntien rahoituksen tulee olla sellaisella tasolla, että tämä infra pystytään myöskin huolehtimaan ja pitämään kaikkinensa kunnossa. Kiitoksia. Tässä voidaan sitten vastata tarkemmin tässä mahdollisiin lisäkysymyksiin lopuksi. Kiitos.